and a favorite. Have fun! Ja mä oon näköjään Ja sä Roppi. oot näköjään. Alkoiko se video jo? Joo. Juu. Sä saat hetken aikaa piiloutua. No niin, 50 seconds. Joo. Tai siis miten se nyt on, en mä osaa sanoa sitä. Kuunnellaan pingiä. Ei kuulunut mitään. Sä oot jossain varmaan. Onko sä taas se makkara? Ehkä. En ole. Tää on ehkä. Täällä on kaljaa täällä biljardipöydällä. Ai jaa. Mä en kuule mitään vieläkään. Näkö nää mua? Nään. Mä oon Simo Häyhä. Niin, saat olla lampun päällä. Jos mietitte, jos me kuulostetaan vähän oudolta, niin me ollaan vissiin kummakin oltu kipeitä, niin... Eikä kuule mitään. Mä en kuule yhtään mitään. Onks sä niinku siitä spawnista niinku oikealle vai vasemmalle? No aika. No en mä tiedä edes. Ette tiiä. Aha. Mä en kuule mitään. Durburger. Ite oot hamburger. Ei tää nyt tää Mä en oikein kuule yhtään mitään. Haloo. Pingi, what the sigma? Mä en kuule niinku kuule yhtään mitään, mitä sä niinku... Tai tätä mä en kuule yhtään Mä haluuks kertoa mitä mä näen? Tai haluuks tietää mitä mä näen? No. Mä näen silleen, että mä oon Ikea sisällä ja täällä on sinisiä seiniä. Hyvä vinkki oli. No parempi kuin ei mitään. No ei kyllä ole. Tai no se meinaa sitä, että tää on täällä sisällä että ulkona. Niin. Mä menen nyt tänne toiseen päähän. Koska tuolla ei ollut mitään. Joo. Hei, nyt kuuluu vähän. Sä oot jossain täällä. No en kyllä oo. No mä kuulin sen pingin täältä. Täällä. Mä oon varmaan joku ollut sitä hyllystä. Jos mä oon joku ollut sitä hyllystä, niin... Miksi tässä on tämmönen ihme kaksos? Mä yritin ampua tota pöytää. Mä yritin ampua tota pöytää, enkä mä sitä tajunnut, että sä olit se. Joo. Jos mä oon taas Oli proppi, kyllä. niin... Ois kyllä aika huono. No mulla olisi kiva. No ei ois. No kyllä mäkin haluan ehkä välillä olla hunteri. Welcome to Fort Key Prop Hunt. If you enjoy this map, don't forget to put a like and a favorite. Toivottavasti Milloin Have sä- fun! Aloititko sä jo? joo, no nyt mä oon taas pro. Ei kun niin joo, ei meidän tarvii vettää sitä introa, kun me vedettiin silloin alussa. Niin. Mä oon proppi onneksi. Taas. Ei tää ihan hirveä hyvä. Häh? Tää on oikeesti paras minkä mä oon ikinä. Täältä tää Simokana tulee.
Jos mä oon nyt prop uudestaan tämän kierroksen jälkeen, niin mä menen semmoseen paikkaan, että joku joulupukkikin näkee mut kilometrin päästä. Kana. Missä sinä olit? Kana. Hei. Mä näen sut vähän. Näetkö sä mut? Vähän. Oota, mun pitää snappaa. Kato, oota. Kato, kana vetäis tunte. Mä en niinku mitään aju, missä sä oot, mutta sä näet mut. Niin Ja Batman valo. Kato. Tää on mun hyvä emote. Ammalaapa tippalaapa lappalaapa lippalaapa laapalaapa Se ihmettä lippalaapa taas. no paina pappadepa tipa tipa tapa depa demo. Joo. Se emote, missä tuli tänne, oli hyvä. Ai tämä. Niin. Sä oot jossain täällä sote. Tää on tämmönen ihme kaksoishylly. Se oli Roope. Mä en lekin tunne ketään Roopea, mutta se oli Roope. Mikä täällä on? Onko se täällä? Häh? En oo siellä. En näe sitä. Näetkö sä missä mä oon? No nyt mä näen. Kato tää. Loser fruit. Mä oon jossain tämmöisessä kopissa. Koppi. Ai tämmöisessä ihme talohommassa. Niin. Kato mä etin sua. Kato mä etin sua. Talon katolla. Tuu eteenpäin. Tai no ei enää. Voit sä mennä mihin sä? Ja nyt mä oikeesti etin sua. Sä saatat olla tämmöisessä pikkukopissakin. Se on täällä jossain se pinki. Auto. Pikkuauto. Nyt täällä on ihan hulluja gameissa tuppe. Täällä on varmaan World Cupia pelattu. Mä kohta voitan. No etkä voita kun mä etsin sut. Se on jossain täällä. Huonekasvi. Pelataan kasinoa, kato. Jos mä oon proppi, niin mä menen semmoseen paikkaan, että Pasikin kirkolta näkee. Pasi näkee Kirkkonummelta asti. Niin. Kirkkonummi. Missä ees oli Kirkkonummi? En minä tiedä, se kello on kuusessa. Welcome to Fort Key Prop Hunt. Welcome to If you Fortnite. enjoy this map, don't forget to Kato put a mikä like emote and mulla a on. favorite. Have fun. Noniin. No voi jumaa. Ota, mä otan. Ei. Mikä mun pitäis ottaa? No. Tommonen ravintolan taulu. Mä en päätä sitä. Jampan pan jampan pam pan tam. Tenteren. Oikeesti. Ihan oikeesti. Mä haluan nyt päästä tuonne.
Onks sä nyt piilossa? Mä näin sut nyt. Mä tiedän. Kirkon Miksi mä voin ampua sua? Miksi mä voin... Eiku tossa joku seinä. Kato mikä emote mä löysin mun... Kato. Oho. Kato. Tupa tänne. Ai me ollaan hippaa. Eikö oho? Alkola päähän! Jos mä oon taas proppi, niin mä... Please ei proppi, mä haluan olla hunteri. Jos on proppi, niin Sun mä... pitäis olla hunteri, mä en ollut kertaakaan varmaan proppi. Niin. Jos mä oon taas proppi, niin sitten... Ei mitään Welcome to järkeä. Fort Key Prop Hunt. If you enjoy Jos mä this oon map, proppi, niin mä don't menen forget to niin put a vaikeisiin like paikkoihin. and a favorite. Have fun. No voi nyt jumak! No näkyykö kana yrittää etsiä sua? Täältä Simo kana tulee. Simo... Ei oo Simo häyhäkö, Simo... Kanahäyhä. Tässä kaupungissa on yksi ainoa Simo ja se on minä. Niin. Että kun mä en saa no niin. Päivän viikkoraha tuli siihen. Miten voi olla päivän viikkoraha? Niin. Koska eikö viikkoraha saa kerran viikossa? Niin. Mistä se tuli se roppi? Ei jumalauta. Jos... Ei saata. Ei mä Mene nyt kirjaksi, satana. Family Never friend. back down. Family friend. Just niin. Mene nyt kirjaksi tänä. Mä vahingossa painoin sitä kiiren nappia. No vissiin. Nyt hunteri pitää olla. Pitää. Welcome Mä to menen Fort oikeesti Key Prop semmoseen Hunt. jöötiin If you Ikeaan, enjoy this map, don't forget to put a like and a favorite. Have fun. Voi nyt jumaa. No, Mä oon semmosessa paikassa. paljasta vähän. No ei mun tarvi paljastaa, kun sä kyllä tiedät. Älkää sitten miettikö, jos kuulette semmoista äänen, kun mä se on purkka. Eikö sä oikeesti huomannut? Häh? Eikö sä oikeesti huomannut? Siis ihan oikeesti. Mitä? Nyt on kyllä joku pielessä. Mitä? Mitä? Sä menit mun ohi. Montako kertaa? No ainakin 2. Sä menit mun 1 senttimetri, siis ihan oikeesti. Mitä ihmettä? Mitä? No haloo. Käytä järkeä. Aa! Monta kertaa mä menin tota ohi. No ainakin 3. Kolmannella kerralla vasta tajusin, että sä oot siinä. Niin. What a idiot sandwich. Smashed potato. Muistako leipähylly? Welcome to Fort Key Prop Hunt. If you enjoy this map, don't forget to put a Joo, mä like voin and a tästä mennä. favorite. Have fun. Mä ajattelin. Oi! Yes!
Kun nyt mä Mä tiedän. ihmettelinkin, että miksi mä jäin tänne. Niin, kun se on niin yleistä sulle. Niin. Mene nyt sinne, mene. What the Sigma? Nyt mä oon mun hiding spotissa. Home Alone prop hunt. Mennäänkö Ai oo. sitä kohta? Joo. Olisiko tän jälkeen vielä yksi peli ja sitten video? On siinä. Ei kuulu mitään. Näetkö sä mut? No vähän. Vähän. Mä kuuntelen. Nyt mä näen sut. Sä oot aika kaukana. Mä en näe sua. Joo. Mä kuulin jotain. Täällä. Ai pitää varmaan ampua jokaista penkkiä yksitellen. Niin. Tanssi. No, miten? B:stä. Joo, oikein. Kato mikä tuolla Durburger. Ei. Eikö olekin aika hyvä? Ai ampuu jokaisen muun itemin tästä huoneesta. Se olisi siis näytti oikeesti, kun siinä on matto. No niin, se oli vielä tommonen tommonen kala. Welcome to Fort Eikä Key kissa Prop tykkää Hunt. kaloista. If you enjoy this map, don't forget to put a like and a favorite. Have fun. Yes. Kruunu. No voi nyt. Voin nyt Kakkale. kakarempia kyllä. Mikä oli? Kakalempia kyllä. What the hell is that? No kyllähän
Kyllähän se sun pitäisi tietää. Kakalen Pektra. Ei jumalauta. Family friendly. Guess was back. Back again. He is back. Hei, 100 levu. Ihan varppinautti jossain täällä. What the Sigma? Hei, tossa ei oo kyllä. Vaikka on siinä varmaan ulkona. Onko viimeisiä sanoja? No ei sitten muutakaan. No niin, tää taisi olla viimeinen. No niin, muistakahan Eikö yksi tilata vielä? kanava. No, Tilatkaa silti. niin, tilatkaa silti. Ja tilaa kanavaa ja tykkää videosta ja jaa kaverille ja kerro mummolle ja äitille ja Welcome to Fort pojalle. Key Prop Hunt. If you enjoy this map, don't forget to put a like and a favorite. Have fun. Sille yhdelle roopelle, joka on. Ja kerro myös sille yhdelle roopelle, ketä me ei tunneta. Mennäänkö tuommoista kuin Home Alone? Sitten kun tää video on. Se voisi olla sit siinä Park 2. Sehän voi vaikka kuvata vaikka heti tämän jälkeen, jos on jaksoja. Niin, ja jos jakset. Tai silleen, niin. Mutta ei ehkä ihan samaa video kuitenkaan. Hei, tuo häkki, mä voin katsoa tältä ikkunasta. Etkä voi. Etkä voi. Täällä oven yläpuolella on ikkuna. Ei se oikein haittakaan, et sä kuitenkaan tuu tietää missä tää on. Mä löysin jonkun nimittäin ihan OP-paikan. Sä et ikinä tuu löytänyt. Mä vannon kautta kiven ja vannon. Vannon kautta kiven ja vannon. Mä näen sut. Mitä ihan? Mä en edes näe sua. Ai joo. Ei kun näenpäs. Sä oot aivan sairaan kaukana. Sä oot niinku toisella puolella koko paikka. Kiitos tiedosta. Ei kun... Shit. En mä oo täällä. Kuuluuko ääntä? Kuuluuko? Musiikkia. Näkisitkö mun kuvakulmaa? Ei jumala. Oh shit. Mä näen sit.
Mitä tekisit, jos mä nyt vaihtasin puolta? No mä... En mä sitä... Häh? Ei, pysypä paikoilla. Kuuleeko sä musiikkia? Tuu vähän alle tänne Nürburgriin päin. Kuuleeko tää nytte? Ota, pysypä paikoille. Kuuleeko sä nytte? Nytte, pysy siinä paikalla. Kuuliko? Kuulit? Mä vaan jammailen täällä. Näkyisitkö mun kuvakulmaa oikeesti? Oh my god. Mitä ihmettä? Musta tuntuu, että mä saatan kohta vaihtaa puolta sitten, kun tulee semmonen hetki. Ui samperi, tähän menee kova. Tämä just... Et mitään. Mä en just ainakaan vaihtanut droppia, kun sä olit siinä vieressä. Ei etippä nyt, tää on kuitenkin vikan roundi. No mitä ihmettä? Hele... Ei! Mä luulen, että toi oli hyvä idea lähteä vaihtamaan. Mutta joo, tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja antakaa teidän koira syödä teidän kotiläkset. Joo, että Hei. opettaja ei. Sitten te saatte filmamerkinä sitä, että me sanottiin, että antakaa koira syö kotiläksyt, niin ei oo meidän vika. Bye!